Onks meidän pakko tappaa ihmisiä? Eiks meillä ole mitään muuta tekemistä? Ne on hyviä, ne ei tee meille mitään pahaa. Meidän on pakko. Kuinka monta kertaa se on sulle joutunut sanomaan? Ellet sä tottele, sä joudut mun aviovaimoksi. Ja kukaan meistä ei halua sitä paitsi minä. No niin, ihan sama. Mut on täällä kyllä aika tyhmät säännöt. Mä voisin kyllä olla sun kanssa, Sage. Älä unta nää. Nyt täytyy mennä ulos. Enemmän kuitenkaan löyä. Aurinko laskee kohta. Ne on tulossa varmaan metsästään. Missä Brian? Mä oon täällä. Miksi sä musta olisit huolestunut? Et sä musta muutenkaan kiinnostunut. Mihin sä luulet meneväs ilman mua? Mennään takaisin kotiin. Meillä on kiireenä, kun ne alkaa metsästään. Okei. Mä oon kotona. Älä huole, mä sulle tee mitään. Vaikka sä luulet, että mä oon ehkä pahis, mutta... Ai joo. En mä tee sulle mitään. Kaikki muut vaan luulee niin. Mikä sun nimi on? Brian. Entä sä? Tiffany. Okei. Mut ehkä sun kannattais mennä ennen kuin sun muut porukat näkee, että sä oot mun kanssa. Okei, heippa. Nähdään ehkä joskus toista. Joo. Tuli söpö. Vittua vaan! Mä oon kotona. Mitä asiaa sulla nyt taas on? Meidän... Onko se pakko kaataa mut? Sori Toma. Mitä nyt? Ethän sinä vaan puhunut niiden kanssa. En. Kyllä minä näin ikkunasta, vai koititko sä tappaa sitä? Yritän, mutta sä kerkesit pakoon. Okei. Mä oon erittäin pahoillani Pomo. Ei se mitään. Mä pitäis mennä metsästään ruokaa. Joo. Pienemmistä saa Metsään. enemmän lihaa. Kuka tulee mun kanssa mukaan? Mä tuun! Joko mennään? Sori. Au. Au. Minä jään nyt tänne. Täällä on satanut vettä. Miten täältä ikinä mitään ruokaa löytää? Hei, ei hätää, ei hätää. En mä tee sulle pahaa. Mä vannon. Älä pelkää. Tuu tänne. En mä tee sulle pahaa. Vannon, kättä päälle. Onks sä tuolta toiselta puolen? Joo, mut mä en tiedä missä mun koti on. Mä en enää... Mä voin auttaa sut. Tuu, hyppää reppuselkää. Tossa on ovi. Kiitti. Heippa. Heippa. Hei, jos mä tulisin käymään teille nyt, mutta mä esittäytyisin itteni. Vai olisikohan se ihan hullua? En mä tiedä, niin kyllä... Ne luulet, että sä oot paha. No, mä kokeilen. Anteeksi. Ai. Sopi. Älkää pelätkö, mä en tee mitään pahaa. Mä lupaan. Kuka sä oot? Mä oon tosta naapurustolta. Ehkä sä luulit, että mä oon paha, mutta mä en tee sulle mitään. Mä toin tän pajonkin kotiin. Okei. Eikö oo totta? Joo. Mut sun kannattaisi silti häipyä ennen kuin sun pomos näkee sut. Ei se näe mua. Se luulee, että mä oon metsästämässä. Jasonkin ja metsä etsii ruokaa. Jos se olisi nähnyt ton pienen, se olisi varmaan tappanut sen. Moi taas. Moi. Hehe. No, mä tunnen sut. Joo. Terve taas, veli. Moi, tappaja. En mä oo tappanut ketään. Sä tässä tapat muita. Anteeksi, mitä? Mä en edes tappanut teidän
ryhmäläistä. Au. Menet syömään luuta. No. Hei ystäveli. Oli kiva taas nähdä. Hei. Vaan. Mä oon kotona. Jason jäi etsiä ruokaa. Okei. Se jäi kai etsiä ruokaa. Mä näin sieltä yhden pojan, mut se liivahti karkuun. Se kai yritti eksyttää mut. Olen erittäin pahoillani. Voi hitto. Miksi näet ikinä saa mitään kiinni? Ehkä koska toi nurmikko oli ihan litimärkä ja se on hirveän pitkää, se nurmikko. Sähän sanoit jo siitä viime viikolla. Meillä ei ole ketään saat... Miksi sä... Me metsästään heti nyt. Käskystä, pomo. Toi poika on kyllä ihan varmasti mun. Ai moi sisko. Moi. Mua pelottaa. Mikä? No, Eikö se poika sepä? Se varmaan tykkää musta. se vissiin tykkää jostakin toisesta. Mut mua pelottaa sen. Luuleeko, että se tykkäis tommosesta susta? Enpä ihan usko. Mene pois mun huoneesta. Sä oot muutenkin niin ruma, että mä en kestä sun kasvoja. Pomo, mä sain ruokaa. Tää on kyllä kasvista, mutta... Mä halusin eläintä. Kasvis on paha. Joko se tai ei mitään. Sä voit kyllä erottaa mut, jos sä haluat, mutta ei oo ollut muuta. Etkö sinä saanut sitä pikkupoikasta? En mä kyllä nähnyt mitään pikkupoikaa. Missä sinä nyt olet? Aijatussa sinä olet. Mä menen takas nukkuu öitä. No niin. Voitko lopettaa? Mirbi on kilttien päällä kuin tällaisen inhottavan paskiaisen kanssa. Se ei ole mitään muuta kuin täysmurhaaja, joka haluaa tappaa viattomia ihmisiä. Voi vittu, mikä huulatanssia. Nyt tänne takas. Mä revin sua hännästä. Lopeta! Hyvästi. Mä oon täten erotettu joukosta. Sä voit tappaa mut, jos sä haluat. Sorry, Rachel. Nähdään taas ehkä joskus. Ei sulla hätää. Rachel? Rachel? Rachel! Viekö nyt joku se sairaalaan? Ai niin, ei täällä oo. Sun miehistutkin on aivan surkeita. Hups, taisit just menettää sun parhaan miehes jonkun yhden tyhmän lihan takia. Ja jos luulet, että mä sun kanssa menisin naimisiin, niin oot kyllä ihan täyshullu. No, erotatko sääkin nyt vai? Pakkohan mun on tässä pysyttää, muuten sä tapat mut. Tai Au. muuten menet Seijinkaan naimisiin. No hyi helvet. En ikinä. Tää oli ihan sairaan likasta. Au. Anteeksi. Aukasko ovi? Moi. Voinko aukaista oven? Joo. Ai kiitos, mä tuun sisälle. Ethän se tullut vaan tappaa. En, mä erotin itteni just tosta ryhmästä. Mä en kestä sitä enää hetkeäkään. Saaks mä olla teidän porukas? Mä oon hyvä metsästäjä. Kysy meidän pomolta. Missä se on? Hyvä veliseni. Haluatko, että mä autan sua? Sä saat kyllä tyttöäkin sillä aika hyvin. No, Come on. odota hetki. Okei. Au. Joo, moi. Joo, kyllä se mulle käy. Okei. Saanko mä nukkua täällä jossain ehkä? Tule tänne. No niin, tuletko sinä jo? Tullaan. Tossa, sinun pitää nukkua hänen kanssa. Okei. Ai. Toi vähän vaikuttaa, että sä olisit ihastunut muhun. Ooks? En mä oo.
Ei se kyllä haittaa, vaikka oisitkin. Koska sä oot ihan nättiä silleen. Mun sisko on kyllä ihastunut suhun ja se... Oh god! Meinaatko sä Maria? Joo. Se... Au. Ihan hirveä ihminen. Kuuliks oikein, että se maailman ihanin poika on täällä? Se varmaan nukkuu mun kanssa. Oh my god. OMG. Onko se kunnossa? Ah. Oon mä ihan ok. Mä käyn etsiä ruokaa, jos mä löydän. Okei. Varu niitä pahiksi. Joo, ihan rauhassa. Nähdään.